Juu, eli mä oon Peltomaan Mikko, morjes. Ja tässä on M2R Urakointi Oy on tämän meidän yhtiön nimi. Ja on perustettu 2019 vuonna ja meidän historiaa sen verran tämän Markuksen tuntenut 25 vuotta, nyt ainakin voi heti sanoa. Ja työkuvioita yhdessä ollaan pyöritelty sieltä parikymppisestä asti. Ja sitten meidän päätyöhän kuuluu siis tämä kivi- ja betonirakentaminen pääasiassa tällä hetkellä. Ja ollaan 2019 sitten yhdistettiin sillä lailla, molemmilla on vähän erilaista osaamista, niin yhdistettiin ne. Ja ajateltiin, että koitetaan, että jos tämä homma toimisi paremmin tällä, kun ennen toimittiin vähän eri yhtiökuvioilla siinä. Niin mä oon tosiaan toimitusjohtaja, toimin rivimiehenä, eli on semmonen vähän joka paikan höylä. Mä en tiedä oikein, missä mä sitten hyvä oon, mutta pystyn tekemään montaa asiaa yhtä aikaa vähän sinne päin, niin se on ehkä semmonen mun osaaminen tällä hetkellä semmonen hyvä. Ja... Joo, mä oon Markus Väkeväinen ja niin kuin Mikko tuossa jo sanokin, niin yhdessä ollaan tässä nyt tehty jonkun aikaa. Mun erikoisosaaminen on ollut aikaisemmin niin kuin peltityöt ja vähän erikoisemmakin peltityöt ja niistä siirtynyt sitten pikkuhiljaa tähän kivirakentamiseen kanssa. Se on tuonut vähän itselle sellaista uutta vauhtia ja puhtia tähän hommaan ja edelleen koitetaan kuitenkin pitää yritys sellaisena vähän joka paikan höylä hommana, että tehdään vähän kaikenlaista, pysyy mielenkiinto yllä. Pääasiassa tehdään näitä kivitalotöitä. Näihin kuuluu yleensä perustustöistä lähtien runkorakentaminen vesikattovalmiuteen, niin sanottu säältä suojaan toimitus asiakkaan toiveiden mukaan tehdään. Ja siihen liittyy kaikki sitten projektin vetäminen yleensä, hoidetaan sähkötyöt, putkivedot, mikä jää niin kuin seinien ja betonirakenteiden sisään piiloon. Ja hoidetaan se projektin vetäminen sillä tavalla, että tilataan tarvittaessa oikeat hankkia paikalle tekeen sähköasennukset ja oikeaan aikaan ja samoin putkiasennukset oikeaan aikaan. Käytännössä niin kuin tehdään siihen malliin, että siitä on hyvä aloittaa sisätyöt ja asiakas pääsee sitten miettimään, että minkälaisia pintoja haluaa sitten sinne talonsa pistää. Ja joo, ja tosiaan meillä on Kiikosissa niin kuin hallitilat, mistä me yleensä lähdetään sitten aamulla anivarhain liikkeelle, että työthän sijaitsee pääsääntöisesti tässä Tampereen lähialueilla ja Tampereella. Ja nythän me ollaan näitä omakotitalopuolella pääasiassa toimittu, mutta nythän päästiin sitten tänä vuonna rykäseen ensimmäisen kerran tästä Harkosta myös kerrostalo tonne Tampereen keskustaan, mikä oli sitten vähän semmoinen isompi projekti. Mutta muuten päätyä on tämä omakotitalojen runkopystytys. Joo, tosiaan siis tässä kun on pitkäjänteisesti itsekin toiminut, vaikka on niin kuin yhtiömuodot muuttunut ja muuta, niin se on mukava sitten, että tällai itsekin on 17 vuotta, nyt tulee sitten yrittäjäelämää takana, että on 21-vuotiaana siihen tosiaan yrittäjäksi ruvennut, niin on mukava sitten tämmöinen kunnianosoitus, että M2R valittiin vuoden yrittäjäksi, että kiitoksia vaan. Kiitoksia.